Oikein hyvää tätä päivää sinulle. Hengen hedelmäkori kutsuu meitä tutkimaan sen aarteita. Ja tuosta Hengen hedelmäkorista puhutaan Galatalaiskirjeen luvussa 5. Hengen hedelmää taas ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Poimitaan tänään tuolta korista ilon hedelmä. Ilon, joka ei ole olosuhteista riippuvaista iloa. Iloa, joka on syvempää kuin vain hetkellinen hyvä olo, hymy tai nauru. Paavali filippiläiskirjeessä kehottaa meitä, iloitkaa aina Herrassa, sanon vielä kerran, iloitkaa. Ja noiden sanojen painoarvo tulee siinä, että ne on kirjoitettu vankeudessa, olosuhteissa, jotka luultavasti oli aika vaikeat ja haastavat. Mutta Paavalilla oli ilo, ilo, joka nousi Herrasta, Jeesuksesta ja hänen tuntemisestaan. Ja tähän iloon Paavali haluaa meitäkin johtaa. Mistä sitten löytyy tuo ilo Herrassa? Psalmissa 1, sen alkujakeissa sanotaan, hyvä on sen osa, joka löytää ilonsa Herran laista. Eli Jumalan sana Raamattu avaa meille ilon lähteet. Se on totuuden sana, se on rakkauden sana, se on armon sana, sana, joka kohtaa meitä henkilökohtaisesti ja tuo sydämeen ilon. Ilon antajana on itse Jeesus Kristus. Kun Jeesuksesta profetoitiin Jesajan kirjassa, siellä sanotaan näin, sinä teet runsaaksi riemun, annat suuren ilon. Jeesus on ilon lähde. Se, mitä hän on tehnyt ja mitä hän tekee tänäänkin meidän edestämme, suurena esirukoilijana, Herrana ja vapahtajana, tuo meille ilon. Ja vaikka tänään et juuri löytäisi ilon asioita elämästäsi ja ympäriltäsi, niin on yksi, joka iloitsee sinusta. Herra Jumalasi on sinun kanssasi, hän on voimallinen, hän auttaa, sinä olet hänen ilonsa, rakkaudessaan hän tekee sinut uudeksi. Hän iloitsee, hän riemuitsee sinusta. Anna tänään tämän ilon ja riemun täyttää sydämesi ja valloittaa sisimpäsi. Ja me saamme myös pyytää tähän päivään. Herra, anna sinun ilosi sydämeemme ja elämäämme, niin että siitä käsi voisimme ottaa tämän päivän vastaan ja kaikki mitä se tuo tullessaan. Kiitos, että olet kanssamme Jeesuksen nimessä. Amen.